Sosiaalisen median plussat. Yhteydet. Sosiaalisen median avulla ihmiset voivat pysyä yhteydessä ystäviin, perheeseen ja tuttuihin maantieteellisistä etäisyyksistä riippumatta. Tiedon jakaminen. Se on tehokas alusta tietojen, uutisten ja koulutussisällön jakamiseen. Verkostoituminen. Se on arvokas työkalu ammatilliseen verkostoitumiseen ja uramahdollisuuksiin. Luovuus. Käyttäjät voivat ilmaista itseään valokuvien, videoiden ja viestien avulla, mikä edistää luovuutta. Liiketoiminnan kasvu. Sosiaalinen media on kustannustehokas markkinointityökalu yrityksille. Sosiaalisen median miinukset. Tietosuojahuolet, tietoturvaloukkausten ja henkilökohtaisen yksityisyyden loukkaamisen riskit ovat olemassa. Riippuvuus. Liiallinen käyttö voi johtaa riippuvuuteen ja vaikuttaa kielteisesti mielenterveyteen. Verkkokiusaaminen. Sosiaalinen media voi olla kasvualusta verkkokiusaamiselle ja häirinnälle. Valeuutiset. Väärä tieto ja valeuutiset voivat levitä nopeasti aiheuttaen hämmennystä ja vahinkoa. Sosiaalinen vertailu. Se voi johtaa epäterveeseen sosiaaliseen vertailuun ja vaikuttaa negatiivisesti itsetuntoon. Yhteenvetona voidaan todeta, että sosiaalinen media tarjoaa monia etuja, mutta on tärkeää, että käyttäjät tiedostavat sen mahdolliset haitat ja käyttävät sitä vastuullisesti.